Se on Vespa tässä, morjes! Ja tänään jatketaan tätä kirjaa Ami tähtien lapsi, osa kolme. Viime osassa käytiin läpi, kun se kohtas, äh, tää Pete kohtas aluksi, mikä tippui alas Veteen ja sitten sieltä tuli sinne poika, kenen kanssa jutteli ja muuta. Ja se jännitti vähän sitä, että hänellä oli kuva siitä, että kaikki avaruudesta tulevat on tulossa vallottamaan ja muuta se kertoo kaikista elokuvista, missä ne on aina pahoja ja tällä. Ja ne kävi sitä asiaa vähän läpi tuossa viime jutussa. Ja sitten Tami sanoi, että, että, että tämä asia on ehkä vähän toisinpäin, että maapallo on ehkä vähän enemmän, täällä on enemmän silleen pahoja tai tietämättömiä muuta. Mutta joo, jatketaan tästä kolmas kolmasosasta. Eli tämä jatkuu siitä luku kolme. Älä ole huolissasi. Mikä merkki sinulla on rinnassani? Äh, rinnassani. Mikä merkki sinulla on rinnassasi? Kysyin. Eli se puhuu tästä merkistä, mikä sillä oli rinnassa. Se on minun työni vertauskuva. Hän nousi innostuneena seisomaan ja katsoi taivaalle. Tiedätkö, että tuolla on melko lähellä erään Sirjusta kiertävän planeetan rannat ovat violetin väriset. Sinun pitäisi nähdä sen kahden jättiläiskokoisen auringon laskevan. Liikutteko te valon nopeudella? Hän vastasi hymyillen, jos liikkuisin niin hitaasti, olisin, olisin, ollut ikäloppu ennen perille päästyäni. Kuinka nopeasti sitten matkustatte? Me emme oikeastaan matkusta, me tavallaan sijoitamme itsemme toiseen paikkaan. Matka galaksin toiselta laidalta toiselle kestää, orotahan hän otti laskemaan vyöltä ja teki joitain laskelmia. Teidän ajassanne mitattuna hmm, puolitoista tuntia, Galaksista toiseen matkustaminen kestää useita tunteja. Kuinka se on mahdollista? Voiko vauvalle opettaa, miksi 2 plus 2 on 4? Ei, vastasin. Edes minä en tiedä, miksi on niin. Minä en myöskään osaa selittää sinulle asioita, jotka käsittelevät avaruuden ajan kaaretta ja supistamista, eikä se ole tarpeenkaan. Katso, kuinka pikkulinut liikkuvat hiekalla, aivan kuin ne luistelisivat, miten hupaisan näköistä. Ami seurasi pikkulintaa, jotka juoksentelivat pieninä parvina rannalla nokkien ravinnokseen aaltojen mukanaan tuomeen herkkupaloja. Muistin, että oli myöhä. Minun pitää mennä, isoäiti. Hän nukkuu yhä. Olen huolissani, sanoin yrittäen kuulostaa aikuiselta. Olla huolissaan, onpa hölmää olemista. Miksi? Oleminen on olemista ja huolet ovat huolia. Minä en ole huolissani. minä vain olen. En ymmärrä sinua, Ami. Minä en elä kuvitella mielessäni ongelmia, joita ei vielä ole ja joita ei ehkä koskaan edes tule. Nauti tästä hetkestä, sillä elämä on lyhyt. Kun todellinen ongelma kohtaa, huolehdi siitä silloin. Olisiko sinusta järkeä olla nyt huolissaan jättiläsaalosta, joka ehkä tulee ja vie meidät mennessään? Olisi typerä nauttimatta tästä hetkestä, tästä kaunista yöstä, Katso kuinka nuo linnut juoksentelevat huolehtimatta. Miksi menettää tämä hetki sellaisesta syystä, jota ei edes ole? Mutta minun isoäitini on olemassa. Aivan, ja siksi juuri ei olekaan mitään syytä huoleen hänen vuokseen. Eikö tämä hetki sitten ole olemassa? Minä olen huolissani. Voi sinua maan asukas. Hyvä on. Katsotaan miten isoitisi voi. Hän otti, televisio Hän otti televisionsa ja alkoi näprätä sitä. Kuvaruudella ilmestyi tie, joka vei talollemme. Kamera kulki puiden ja kallioiden lomassa kohti taloa. Kaikki näkyi väressä ja valaistuna kuin keskellä päivää. Näimme sisään ikkunasta. Siellä isoäiti näytti nukkumaan rauhallisesti sängyssään. Kuulimme, kuulimme myös hänen hengityksensä. Hän nukkuu, hän nukkuu kuin lapsi, Ami totesi. Eikö tuo olekaan elokuvaa? Ei, se on suora lähetys. Mennäänpä ruokasaliin. Kamera liikkui maahuoneen seinän läpi ruokasaliin. Siellä oli tuttu ruokapöytä ja ruudullinen liina pöydällä. Minun, paikan, minun paikallani oli lautane, jonka päällä oli pantu toinen lautane nurinpäin kanneksi. Tuo on aivan minun ufoni näköinen, Ami laski leikkiä. Katsotaanpa, mitä sinulle tarjotaan päivälliseksi. Hän teki jotain, jotain laitteella ja päällimmäinen lautane muuttui läpinä, läpinäkyväksi kuin lasi. Näkyviin tuli pi, pihvi ja ranskalaiset perunat sekä tomattisalattia. Yväk, Ami huudahti inhoten. Kuinka voit syödä kuollutta ruumista? Kuollutta ruumista? Lehmän kuollutta ruumista, kuollutta lehmää, palan raatoa. Tapa, jolla hän kuvaili ruokaa, niin sai minutkin tuon tuntemaan inhoa. Miten tuo laite toimii? Missä siinä on kamera? Kysyi hyvin kiinnostuneena. Se ei tarvitse kameraa, Laite itse tarkentaa, virittäytyy ja suorattaa, valikoi muuntaa ja heijastaa. Se on aivan yksinkertaista. Hän piti minua selvästi pilkkana. Miten siellä näyttää olevan päivä, vaikka onkin yö? Siellä on sellaista valoa, jota sinun silmäsi ei näe, mutta jota tämä laite pystyy käyttämään. Onpa monimutkaista. Ei oikeastaan. Tein tämän laitteen itse. Teit sen itse? Tämä on hyvin vanhanaikainen, mutta pidän siitä. Se on muisto harjoitustyö koulusta. Tehän olette neroja. Emme suinkaan. Osaatko sinä kertolaskua? Tietysti vastasin. Sitenhän sinä olet Nero sellaisen mielestä, joka ei osaa kertolaskua. On kyse vain asteeroista. Transistori-radio on ihme alku, alkuasukkaalle, joka ei ole sellaista aikaisemmin nähnyt. Totta. Luuletko, että meilläkin on, on jonain päivänä tuollaisia keksintöjä täällä maassa? Hän, muuntui, hän muuntui, muuttui ensi kertaa vakavaksi ja katsoi minua surullisena. Minä en tiedä. Miten niin et tiedä? Sinähän tiedät kaiken. En kaikkia. Kukaan ei tiedä tulevaisuutta. Onneksi. Miten niin onneksi? Kuvittelehan. Elämällä ei olisi mitään merkitystä, jos tulevaisuus olisi tiedossa. Haluaisitko tietää, miten katsomasi, katsomasi elokuva päättyy? En, se olisi ärsyttävää, vastasin. Olisiko hauskaa kuulla vitsi, jonka jo tunnet? No ei, se olisi tylsää. Haluaisitko tietää etukäteen, mitä saat syntymäpäivän läheksi? En totta totisesti. Pidin hänen tavastaan opettaa esimerkkien avulla. Elämällä ei olisi merkitystä, jos tulevaisuus olisi tiedossa. Voi vain kuvitella erilaisia vaihtoehtoja. Mitä mahdollisuuksia? Mietipä esimerkiksi, mitä mahdollisuuksia maalla on säästöä ja kuinka todennäköistä se on. Säästöä miltä? Miltä? Etkö ole kuullut puhuttavan saastumisesta, sodasta ja ydinkatastrofista? Väitetkö, että olemme itse tuohon partaalla? Teillä on vielä toivoa, vaikka tieteen ja rakkauden välinen matemaattinen suhde on pahasti painottunut tieteen puolelle. Miljoonat tämän kaltaiset kulttuurit ovat tuhonneet itsensä. Nyt on muutosten muutos aika, sillä tilanne on uhkava. Olin peloissani. En ollut koskaan vakavasti ajatellut maan tuhoutumisen mahdollisuutta. Mietin asiaa pitkään, kunnes sain oivallisen idean. Tehkää te asialle jotain. Mitä esimerkiksi? En tiedä, lasketukaa tuhansin aluksin maahan ja kertokaa maailman, maailmamme johtajille, ettei pidä sotia. Kertokaa ihmiselle niin, että he uskovat, että on, on kannettava enemmän vastuuta maan kohtalosta, jotain sellaista. Ami hyvähti viattomuudelleni. Jos tekisimme niin, tuhannet ihmiset kuolisivat heti järkytykseen. Muistathan kaikki elokuvanne valloittajista. Me olemme hyvän tahtoisia, emmekä halua aiheuttaa tuhoa. Sitä paitsi jos kehottaisimme teitä muuttamaan asennetta. Työkaluiksi ihmiset pitäisivät sitä avaruusolentojen salajuonella, jonka tarkoitus on ensin heikentää maan puolustusta ja sitten valloittaa planeetan. Ja vaikka ihmiset lopulta saataisiin uskomaan, että olemme hyviä, he eivät silti luopuisi aseistaan. Miksi eivät? Koska valtiot pelkäävät toisiaan. Kuka luopuisi ensimmäisenä aseistaan? Ei kukaan. Mutta heidän pitää luottaa toisiinsa. Lapset osaavat luottaa, eivät aikuiset, varsinkaan johtajat. Ja sehän on perusteltua, sillä täällä on niitäkin, jotka haluavat hallita muita. Nyt olin todella huolissani. Mietin ratkaisua, jolla sodat voitaisiin estää ja ihmiskunta pelastaa. Ajattelin, että avaruusolennot voisivat valloittaa maan tuhota asemaa ja pakottaa meidät elämään rauhassa. Kerron ehdotukseni Amille. Hän nauroi ja sai vihdoin, vihdoin naurultaan naudulta, huomautetuksi, kuinka sinnikkäästi pidin kiinni maan ihmisten ajattelutavoista. Mikä ehdotuksessa ne oli niin huonoa? Valloittaa, pakoittaa. Niin maan ihmisten tapaista. ihminenellä vapaus on pyhä. Pakottaa sana ei ole meidän sanastossamme. Teette siis sodi. Tuskin olin sanonut kysymykseni ääneen, kun tajusin typeryyteni. Hän katsoi minua hellästi, pani kätensä olalleni ja sanoi, me emme sodi, koska me todella uskomme Jumalaan. Hänen vastauksensa hämmästytti minua. Minäkin uskoin Jumalaan. Mutta viime aikoina olin huom huomannut, että meillä, oli vain papit, että meillä vain uskovat häneen. Tai ihmiset, jotka eivät ole käyneet paljon kouluja. Minun setäni, joka on ydinfyysikko, sanoi, että äly tappoi Jumalan. Sinun setäsi on tietämätön, Ami sanoi vaistojen, ajatukseni. Eikä ole. Meidän maassa häntä, meidän maassamme häntä pidetään erittäin älykkäänä. Kerrohan minulle, voiko omena tappaa omenapuun tai voiko aalto tappaa meren. Minä luulin, että Olet terehtynyt. Jumala on olemassa. Aloin ajatella Jumalaa ja olin vähän pahoillani, että olin epäillyt hänen olemassaoloaan. Hei unohda. Unohda se parta ja kaapu. Amun, Ami nauroi, sillä hän oli nähnyt mielikuvan Jumalasta. Eikö hänellä olekaan partaa? Ajako Jumala partansa? Hölmötön huvitti avaruusystäväni. Se on liian maalinen kuva Jumalasta, hän vastasi. Kuinka niin? Yrittikö hän väittää, että ulkovaroinen olevan olennot eivät olekaan ihmisten näköisiä? Mutta sinähän sanoit, että muiden maailmojen olennot eivät ole hirviöitä. Itsekin olen aivan maan ihmisen näköinen. Itsekin olen aivan maan ihmisen näköinen. Hymyilen Ami tikulla hiakkaan ihmisen kuvan. Ihmisen malli on universaali. Pää, vartalo ja raajat. Mutta jokaisessa maailmassa on oma muunnelma, muunnelmansa siitä. Pituus, ihon väri ja korvien muoto saattavat hieman vaihdella. Minä olen maan asukkaan näköinen, koska minun planeettani ihmiset ovat ihmiste, ihmislasten näköisiä. Tule, lähdetään kävelylle. Aloimme kävellä kohti kylää. Hän laski kätensä hartioilleni. Tunsin, että oli vihdoin saanut toivomani veljen. Joitakin yölintoja lensi etäällä raakkuen. Ami näytti nauttivan noista äänistä. Hän henkitti syvään meriilmaan ja sanoi, Jumalalla ei ole ihmisen hahmoa eikä mitään muotoa. Hän ei ole henkilö kuten sinä ja minä, vaan ikuinen olento, puhdasta luovaa energia, puhdasta rakkautta. Oi, huudani, sillä hän sanoi sen niin kaunisti. Sen vuoksi maailmankaikkeus on kaunis ja hyvä ja täynnä ihmeitä. Ajattelin niiden maailmojen asukkaita, joista hän oli puhunut, ja myös tämän planeetan pahoja ihmisiä. Entä ne pahat, kysyin. Heistäkin tulee joskus hyviä. Parempi, jos he olisivat syntyneet hyvinä, sanoin, sillä silloin ei missään olisi pahutta. Jos et tunne pahutta, et voi arvostaa hyvyyttä. En oikein ymmärrä. Eikö näkeminen ole aivan ihmeellistä? En tiedä, en ole enää ajatellut sitä. On varmaankin. Jos olisit ollut syntymästäsi sokea ja saisit äkkiä, äkkiä näky, näkökyvyn, sinusta olisi ihmeellistä nähdä. Niin varmasti. Ne joiden elämän on ollut vaikeaa, osaavat arvostaa muutosta parempaan enemmän kuin kukaan muu. Jos se ei koskaan olisi pimeää, emme osaisi antaa arvoa päivän nousulle. Kävelimme kuunvalossa pitkin puinen reunustamaa tietä. Menimme talonoihin. Kävin hiljaa hakemassa villapaitani ja palasin Kävelimme ja juttelimme edelleen. Hän tarkkaili kaikkia puhuessaan. Kylän oli vielä matkaa. Uloimatkan kadut tai katuvalot ei, eivät vielä näkyneet. Oletko tietoinen siitä, mitä teet? Hän kysyi yllättäen. En tiedä, mitä tarkoitat. Sinä kävelet. Osaat kävellä. Niin tietenkin. Mitä erikoista siinä on? On invaliideja, jotka kuukausien tai vuosien harjoitusten jälkeen oppivat taas kävelemään kävelemään. Heistä se on upea. Ne ovat siitä kiitollisia ja nauttivat siitä. Sinä taas kävelet ajattelematta sitä, pitämättä sitä mitenkään ihmeellisenä. Olet oikeassa, Opin sinulta paljon uusia asioita. Jatkuu osassa neljä. Tosiaan noin viikon sisällä taas sitten tulee uusi jakso tästä kirjasta. Ja... luku neljä nimi on Poliisi. Ne liittyy tähän, niin se selviää. seuraavassa osassa. Tilatkaa kanava, jos ette ole vielä tilannut. Ja videosta saa tykätä, saa jakaa eteenpäin ja niin edespäin. Ja kanavalla on muutakin kontenttia kuin näitä. Nähän tulee videoilla. Se on morjessa. Ja muuten teetä on nyt saatavilla lemmenteetä, joka muuten muun muassa ö, nostaa kehollisia sekä mielellisiä fiiliksiä ylöspäin, koska tämä sisältää Damianaa, joka nostuttaa muun muassa lipidoa. Tässä on myös ruusun terälehtiä, eli tämä on hyvä tämmöinen lemmentee sitten. Jos se tarkentaa sieltä noin. Ai että. Löytyy tuolta SGL-kaupasta, käykää siikaamassa Aivan hyvä, ihanaa teetä jouluksi. Vaikka vaimokkeelle voi tarjota romanttisiin öihin tai deiteillä voi laittaa vähän sitten kynttilöitä palamaan ja vähän teetä tulille, niin tota, fiilikset paranee ja mukavan ruusuinen maku myös tässä sopii ihanasti hunajan kanssa. Nähdään tulevilla videolla. Tuossa on pari videoa, mitä YouTube haluaa suositella teille. Tsiikatkaa ne. Lemmente, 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 lemmente. No niin, siinä oli hyvät mainostukset kanssa. Joo,